Meiltä paljon on kysytty esimerkiksi mobiililaitehallinnan luottamuksesta ja tästä, että seurataanko käyttäjän toimintaa mobiililaitehallinnan avulla, niin tähän voidaan sanoa, että ei seurata, me ei saada mitään tietoa käyttäjien toimista tai tavallaan sovellusten käytöstä mobiililaitteilla. Eli kaikki mitä teette on täysin turvassa. Eli seuraavaksi me näytetään, miten asennetaan sovellus automaattisesti puhelimeen. Ja tällä kertaa valintamme on 112 Suomi. Eli mennään sovellusvalikkoon. Voimme valita iOS-laitteille, Android-laitteille tai Windows-laitteille sovelluksia. Tässä valitsemme Android-laitteille ja voimme valita suoraan Play-kaupasta. Eli ei tarvitse itse tietää sen, mitä hakee, vaan me saadaan suoraan Play-kaupan valintaruutu auki. Valitaan haluttu sovellus. Ja valitaan se asennukseen. Ja hyväksytään vielä sovelluksen vaatimat käyttöoikeudet. Tästä asetukset läpi. Annamme automaattisen asennuksen. Ja mahdollisuudet poistaa sovelluslaitteilta, jos poistaa myös sovelluksen jakelu. Ja tämän jälkeen, kun sovellus löytyy meidän sovelluslistalta, voimme aloittaa sovelluksen jakelun halutuille laitteille. Kirjoitetaan laitteen nimi ja jaetaan sovelluslaitteet. Ja sovelluksen pitäisi asentua puhelimen 15 minuutin sisällä. Ja näin nyt sovellus 112 Suomi on asentunut puhelimelle ja voimme käyttää sitä normaalisti työprofiilin kautta. Niin, seuraavaksi paikallistetaan kadonnut mobiililaite. Valitaan haluttu laite laitelistalta. Tässä valitsen oman puhelimeni. Ja puhelimen asetuksesta klikataan locate, eli paikanna. Ja muutaman minuutin päästä ruudulle pitäisi ilmestyä puhelimen sijainti GPS-paikannuksen mukaan. Ja tätä varten puhelimissa pitää olla aina GPS-paikannus päällä, muuten puhelinta tietenkään ei voi löytää. Kun puhelin on löytynyt, näkyy sen osoite ruudulla. Ja minun puhelimeni löytyy osoitteesta 547, eli Triuvaren toimistolta Tampereelta. Käydään läpi seuraavaksi laitteen etätyhjennys. Etätyhjennys on hyvin hyödyllinen ominaisuus siinä tilanteessa, jos laite esimerkiksi katoaa tai epäillään, että on varastettu tai muu syy, minkä takia halutaan laitteen tyhjennys suorittaa hallitusti, niin ettei tietoja pääse kenenkään matkaan laitteelta. Niin valitaan jälleen haluttu laite listalta ja valitaan wipe eli tyhjennä. Kun asetukset ovat kohdallaan, painetaan continue ja tämän jälkeen laite tyhjenee muutaman minuutin kuluttua. Ja tämän jälkeen laitteen tietoja ei voi enää palauttaa. Tässä lyhkäisyydessä mobiililaitehallinnasta. Jos kiinnostuit ja haluat tietää lisää, ota meihin yhteyttä.